Toimiiko Teslan Full Self-Driving Suomessa? No varmaan toimii. Toimiiko se talvella? Luultavasti. Toimiiko se, jos ei näy kaistamerkinnät? Varmaan toimii. Mutta toimiiko se Suomessa talvella soratiellä, missä ei edes ole mitään kaistoja, kun kaikki on ihan lumessa, on pirusti mutkia ja mäkiä? Tän videon jälkeen ei tarvi enää miettiä, me testataan se nytten. Me ollaan nytten uudessa Model 3, missä on poikkeusluvalla Teslan omassa testissä Full Self-Driving. Tää Supervised-versio, eli tätä täytyy edelleen niin kuskin vahti, ettei tää tee mitään tyhmää. Mutta jos mä toisin sano, niin kaikki ajotoimenpiteet, mitä tällä videolla tuutte näkeen, niin ne on tän auton itse ajamia. Ja meillä on nyt suunnitelma eka ajaa keskustaan. Auto ajaa koko ajan, se on ajanut koko ajan tosta Teslan liikkeeltä itse. Me mennään aluksi keskustaan, testaa vähän miten siellä hommat sujuu. Tampereella on aika paljon liikennetöitä keskustassa, voi olla mielenkiintoista. Sitten me ollaan vähän perustaajamaa-ajoa. Sitten ajetaan maantietä pitkin Kangasalle. Ja sitten Kangasalta menee Ideaparkille ihan sikapieni ja huono soratie. Mitä en tiedä, onko sitä kukaan edes ajanut talvella. Ja se on niinku final boss tälle Full Self-Drivingille tänään. Joten mielenkiintoinen video tulo. Tässä maantiellä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Me mentiin tonne mun Teslalla liikkeelle, sä ton maantien itse. Tässä ei niinku ideanakaan pitäisi olla mitään ihmeellistä. Mun auto ei suostu vaihtamaan kaistoja itse, siinä pitää kuitata se vilkusta. Eli on tää tässäkin vähän parempi. Ja myös mä olettaisin, että tää ei ole niin nirso sille, että jos nuo kaistat on vähän epämääräiset. Joo, palataan asiaan, kun päästään tonne vähän jännemmille teille. No niin, ja nyt lähestytään Viinikan liikennesolmua. Tää on tämmönen erittäin monimutkainen risteys, missä on aika monelle ihmisellekin usein epäselvää, että miten ajetaan. Sen takia sen nimi on liikennesolmu. Ja sen jälkeen on niitä tietöitä, eli nyt on niin kun heti alkaa ihan mielenkiintoisella. Tämä moottoritien matka on ollut kyllä niin kun täysin yllätyksetön, niin kuin sen odotinkin oleva. No niin, ja nyt jännittää tää kaistahomma. Meidän tavallaan kannattaisi olla kohta vasemmalla kaistalla, missä lukee Keskusta Centrum. Niin katsotaan, mitä tää tekee. Se ei kyllä mene sinne kaistalle. No ei, nyt se päättää mennä. Uskaltaako se enää mennä? Kyllä se sinne menee. Ok, ehkä vähän myöhään. Katsotaas nytten. Tässä on tällainen. Tuolla on niinku liikennevalot vähän niinku keskellä risteystä. Ne on nyt onneksi vihreänä. Aika harvoin tää tähän pysäyttää, joskus pysäyttää. Sitten tämän risteyksen jälkeen, niin täällä on tämmönen, että nämä kaksi kaistaa liittyy yhdeksi. Tässä on usein aika paljon ruuhkaa. Tässä on tietyä. Ja sitten tuolla tulee muuten myös sellainen väliaikainen liikenneympyrä, mikä tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen. Ne ei ala kyllä mitenkään liian helposti tää askare. Nyt ei ole ihan hirveitä ruuhkaa tässä. Joo, tää nyt skipattiin. Tässä ei ollut paljon ruuhkaa, ei tullut ongelmaa. Mutta mä en muistin just, että tää liikenneympyrä, mikä on tehty tämmöisistä työmaatötteröistä tänne näin, tänne väliaikainen, niin tää tulee olenkin mielenkiintoinen. Tässä pitää myös valita oikea kaista. No niin, nyt tullaan liikenneympyrään, katsotaan. Sieltä ei tule ketään. Painaa vilkun ulos. Se meni ihan hienosti. Ei mitään ongelmaa siinä. Joo, selvittiin niistä haasteista. Mä kyllä sanon, että autolla kävi tuuri, mutta siinä ei käy tuuri siinä lopun soratie EK:ssa. Sitä se ei pysty mitenkään välttämään, vaikka täällä nyt on aika vähän liikennettä keskustassa. Mutta käydään silti heittää lenkkiä, katsotaan miten tää menee. Täällä on aika liukas keli, nyt tulee tiukka mutka. Meillä on kitkarenkaat ja tää on takavetoauto. Kyllä se tähän hidasti. Toi perusautopilotti, mikä on siis täysin eri ohjelmisto kuin tää Full Self-Driving, niin tää perusautopilotti, mikä on Suomessa, niin sillä on välillä vähän sellainen paha tapa, että se rupeaa hidastaa vasta sit mutkassa, että se ei niinku osaa ennakoida, että tosta ei varmaan voi ajaa ihan sikakovaa, mutta tää hidastelee niinku ennen jo tilanteita. Kyllähän me ollaan muuten menossa. Se onkin tänne Hämeenpuistoon meidän piti mennä. Mutta joo, tää sujuu kyllä. En keksi moitteen sijaa tästä. Katsotaan nyt, tuolta tulee muuten väkeä.
Meillä on kolmio. Niin tää ei varmaan ihan sikana hyökkää tästä liikkeelle. Tosiaan täällä on aika liukassa, tää on vain takavetoauto. No, aika hyvinhän tää pääsi. Nyt toki muuten aika ahdasta tässä. Ahdasta on. Ja täytyy kertauksena vielä sanoa, että et tosiaan kertaakaan kuski joutunut tekemään mitään. Eli nyt ollaan tultu kuitenkin tuolta Ideaparkilta Tampereen keskustaan. Ja vaan sillä, että painettiin naviin määränpää ja painettiin, että mene. Mä oon ehkä itse vähän paatunut tähän, kun mä ajelin tuolla Jenkeissä silloin pari tuntia sillä vähän vanhemmalla full self-driving softalla ja ehdin jo tottuun siihen, että se ajaa aika hyvin, niin mä en jotenkin ole ehkä niin yllättynyt kuin mun kuuluisi olla. Nyt tulee muuten stoppi. Näistä oli jossain kohtaa oikein puhettakin, että oli vaikea saada kokonaan pysähtyyn stop-merkille, koska kukaan ihminenkään ei pysähdy kokonaan. Itse asiassa se ei pysähtynytkään stop-merkille noin innokkaasti, vaan se oli meidän määränpää, mikä me pistettiin, toi kadun pää. Ja nyt me pistetään tää meneen tonne Tallipiha Plefnan suuntaan. Siellä on tosi ahtaita pikkukatuja, niin katsotaan miten ne sujuu. No niin, ja taas mennään. Nyt tää itse lähtee tästä liikkeelle. Pistettiin osoitteeksi vaan, että Tallipiha ja enteriä. Tää Teslan navigointi on aika hyvä. Sen mä voin sanoa, että mä joskus aina ihmettelen, kun se haluaa mennä johonkin ihan ihme juttuun. Ja sit mä ihmetin, mitä helvettiä se menee tonne. Sitten mä menen kuitenkin, niin sit paljastuu, että joku liikenneonnettomuus tai jotain, että siellä on joku ruuhka, minkä se on halunnut välttää, mistä mä en oo tiennyt mitään. Yleensä se navigointi ajaa kyllä paremmin kuin mä itse, varsinkin jossain oudoissa paikoissa. Et se on kyllä ihan hyvä noissa Suomi-autoissakin. Tässä ei nyt kyllä mitään ihmeellistä nurkkaa jossakaan. Tässä muuten näette, mitä toi auto näkee, eli se piirtää tuohon nuo elementit. Liikennevalot, ihmiset, autot, vähän kaikki mitä se näkee näillä kameroillaan. Se näkee aika paljon kaikenlaista, en tiedä näkeekö ihan itse noin paljon kaikkea. No niin, ja taas mennään. Joo, ei tässä ole kyllä mitään haastetta tämmöisessä perusnurkkapyörityksessä. Katsotaan tuolla Tallipihalla, kun on vähän ahtaampaa. Ja ehkä myös jalankulkijoita enemmän. Katsotaan, nyt on jännä paikka. Tää kaista vähän niin kuin loppuu, mutta ei ihan kokonaan. Kyllä se vaihtaa. Tässä on vähän niin kuin puolitoista kaistaa. Itse olisi nähnyt varmaan aika samalla lailla. Sitten tästä mennään näköjään suoraan. Se tulee takaisin, toistuuko tuo? Tuolla ei täällä enää olla pysäköityjä autoja edessä. Ei, oli sielläkin jo. Tuosta se vaihtaa vaan kaistaa takaisin. Se tuntuu, että tässä on aika paljon semmoista, että itse niin kuin muistaa, että tuolla on aina autoja, että pitää olla vasemmalla kaistalla. Mutta sitten tällä ei ole tavallaan semmoista muistoa tai tietoa. Ja noi liikennetiedotkin, mä pystyis veikkailtiin, että liikennetiedotkin on varmaan vaan sillä, että se tietää, että onko tiellä ruuhkaa. Että se ei tiedä, että kuinka ruuhkaisia on mikäkin kaista ton tavallaan. Mä en tiedä, mistä näitä tulee tänne karttaan, kun munkin auto näyttää niinku joskus punasta johonkin, että siellä on hirveä ruuhka. No ei täälläkään kyllä juuri ketään ole. Missäkään kaikki ihmiset, ei ainakaan Tampereen keskustassa. Nyt on mielenkiintoinen juttu, että me ollaan painettu Tallipihalle. Voidaan katsoa, että mihin tää pysäköi. En ole nyt ihan varma, että onko sitä Suomessa optimoitu pysäköimään mihinkään. Hienosti odottaa ton auton tuolta. Enempää ei tuu. Katsotaan lyöks tää tän parkkiruutuun. Jenkeissä mä oon nähnyt, että kun pistät takopelliin, niin se ajaa sen sinne parkkiin. Katsotaan pysäköikö tähän. Tässä nyt olisi tilaa pysäköidä. Kyllä se siihen, kuule, mitä siinä lukee? Delivery status. Siihen pysähdytään ilmeisesti tähän. Tästä onkin mielenkiintoinen lähteä. Sen täytyy käydä tekemään U-käännös tuolla edessä, kun mennään johonkin. Keksitään 6 määränpää ja katsotaan, mitä se tekee. No niin, tässä on nyt matkasuunnitelma. Tämä keskustapyöritys toimii. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Ajetaan tonne, onkohan toi joku, mä en muista mikä tän tien nimi on. Se on vähän niin kuin maantie, mutta mä veikkaan, että siinä on sen verran lunta, ettei näy kaista merkintöjä. Vaikka en mä usko, että siinäkään on mitään kovin ihmeellistä. Otetaan sillä lämmittelynä. Sitä ajetaan vähän maantietä. Tälle pätkälle täällä, se on hiekkatie. Siellä ei varmasti ole mitään merkintöjä eikä kaistoja. Ja no niin, nyt tulee tää maaginen U-käännöshetki. Pitää mennä tonne, mistä tultiin. Katsotaan, mitä tää tekee.
Pääseekö täällä hitto tällä ympäri jotenkin? Katsotaan, koittaako mennä johonkin jalkakäytävälle vai mitä tekee. Tässä voi tulla joku potentiaalinen ongelma. Mä en muista, onko täällä joku. Ei ainakaan vielä ole mitään ajokieltoja näkyvissä. On tänne muukkin ajanut. Tuonne ylös ei saa mennä. Veikkaan, että tässä voi tulla joku potentiaalinen ongelma. Ei se tuota nyt varmaan alakautta pääse mihinkään. No ei se olisi kyllä mennyt tonne oikaissut tuolta kevyen liikenteen väylää. Me käännetään itse tää auto ja jatketaan sitten liikennöintiä. En tiedä olisiko se mennyt tonne. Siinä oli vähän matkan päästä olisi tullut ajokieltomerkki. Ei älyttynyt antaa sen mennä sinne asti. Kartassa se oli merkattu tieksi. Mä veikkaan, että sieltä sai sen idean. Mun mielestä se ei vielä varmaan nähnyt sitä ajokieltomerkkiä, ainakaan mun silmään ei sattunut. En tiedä, olisiko rullannut siitä ohitte, mutta ei nyt lähdetty tonne kevyen liikenteen väylälle kuitenkaan. Nyt lähdettiin tonne Tampereen kohuttuun tunneliin. Tunnelin kautta Hervantaan. Kyllä tää varmaan on nopeampi. Tuolla kaupungissa on kuitenkin, no en tiedä, siellä on nyt niin vähän liikennettä. Keskimäärin tää on ehkä nopeampi. Oltiin jo tässä niin lähellä tätä tunnelin suuta. Ja en nyt odota, että tunnelissa on mitään kovin erikoista. Toi on mielenkiintoinen nähdä, kun päästään Hervantaan, että tuleeko meillä jotain kanssakäymistä ratikoiden kanssa. Niitä ei ihan hirveästi ole Jenkeissä. Tässä on ihan mielenkiintoinen tää liittyminen tänne. Tää on kohtuu ahdas rako, ei kovin kyllä hirveän nopea paikka. Ei nyt mitään hirveitä kiihdytyksen maailmanennätyksiä tarvitsisi tehdä, mutta katsotaan nyt miten tänne ramppiactioni menee. Tossa kyllä vaihtaa kaistaa tuollain hauskasti niin kuin yksi asia kerrallaan. Et kun sun pitää aluksi niin kuin kääntyä, sulla on vilkku päällä, sun pitää ottaa se vilkku pois ja mennä tuohon toiselle kaistalle. Että tossa tulee ehkä itse heitettyä sillä vähän niin kuin kerralla. Tollaisen vissiin vähän niin kuin kuuluisi ajaa niin kuin tää ajo. Eikä tästä liittymisessäkään mitään ihmeellistä. Täällä on todella vähän liikennettä tänään, se tekee tästä aika helppoa. Mutta sitä soratie-hommaa ei kyllä, sitä ei niinku mikään pelasta. Soratie on siellä ja odottaa. Mä ihmettelin, että miksi me mennään niin hiljaa, mutta mä muistan, että täällä tunnelissa on niinku aikuista oikeasti 60 rajoitus. Kukaanhan täällä ei siis 60 aja, paitsi me nyt tietenkin, koska halutaan noudattaa liikennesääntöjä tai auto haluaa. Hervanta lähestyy ja mitään mielenkiintoista ei ole tapahtunut. Tää on tämmöistä perusautosta istumista, mikä on tavallaan siis se, mitä tällä tuotteella varmaan haetaankin. Että ei tässä nyt tavallaan auto ajaa itse, ettei siinä nyt niinku määränsä enempää ole mitään jännittävää. Mutta se soratie kyllä, se mua kiinnostaa. Se on, se on final boss. Päästiin Hervantaan, kurvataan täältä Ruskon kautta. En odota, että tässäkään olisi kyllä mitään ihmeellistä tässä kurvailussa. Hienosti menee. Lunta ei ole ihan hirveästi täällä, mutta ei nuo kaistaviivat mitenkään jatkuvasti ole kyllä niin kuin näkyvissä, mutta tietenkin tässä nyt näkee niin kuin missä muut on ajanut. Et sillä lailla on helpompi kuin toi soratie, mutta aika tyypillinen tavallaan tänne eteläsuomalainen talviolosuhdehan tää on. Todella harvoin täällä kaikki on ihan kauttaaltaan lumessa. Nyt tulee liikenneympyrä. Katsotaan, olisiko tässä vähän enemmän liikennettä, jota jouduttaisiin ehkä jopa väistämään. Katsotaan, kuinka sujuu. Mä en tiedä, harrastaako jenkit hirveästi liikenneympyröitä. Ehkä niin paljon kuin eurooppalaiset. Katsotaan, toi ei tule tänne. No, ei ollut mitään ihmeellistä liikenneympyrässäkään. Ja osaa myös vilkuttaa ihan oikein nuo liikenneympyrät ja ajaa semmoista niinku järkevää nopeutta. No niin, ja tässä on nyt tää meidän pikku maantiesimulaatio. Tässä on vain 60 rajoitus, mutta tää maisema ja olosuhde niin on tämmönen vähän pienempi maantie. Ei näy mitään kaistaviivoja, mutta kuten varmaan nyt niin kuin tässä kohtaa ymmärrätte, niin ei se ole mikään hirveä haaste tää kyseinen näkymä tälle autolle. Mä en tiedä, tarviiko tätä enempää kuvata. Mä voin kertoa, jos tässä tulee jotain ongelmia, mutta en odota mitään ongelmia ennen sitä soratietä. Se on nyt seuraavaksi.
Ja noista kaistaviivoista ja sitten tuosta perusautopilotista, mikä on Suomessa saatavilla, niin jos ei ne viivat näy, niin kuin tässä nyt ei koko aikaa näy, niin sehän ei mene päälle, se autopilotti. Mutta sitten esimerkiksi tätä tietä, jos sä oot saanut sen päälle silloin, kun ne viivat näkyy, niin se kyllä ajaisi tän ihan ilman mitään ongelmia. Et sinänsä tää on aika helppo testi nyt. Hei, nyt on mielenkiintoinen kohta. Autopilotti ei osaa ohittaa pyöräilijää järkevästi. Tää meni muuten ihan tällainen, niin kuin pyöräilijänä voin sanoa, että meni paremmin pyöräilijän ohitus kuin 95% suomalaisista autoilijoista. Ja siis kertauksena, että mitä tuossa tapahtuu autopilotilla on se, että se ei uskalla ohittaa tuota pyöräilijää. Se hidastaa siihen pyöräilijän taakse ja vielä sillä, että se hidastaa aika aggressiivisesti. Että se haluaa käytösti katsoen jäädä ajan sitä 20 ja se aloittaa hidastaa siihen vähän liian myöhään. Eli aina kun autopilotilla ajavaa autoa ajaa ja näkee pyöräilijän, niin otan pois sen autopilotin. Mutta tällä onnistui todella hienosti. Oli hieno nähdä tommonen yllätyshaaste tässä. Ja tässä kun ollaan rullattu tätä maantietä, niin voin sanoa myös, että tämä tavallaan yleinen käytös ja tuntuma, tämä on täysin eri. Että tämmönenkin, vaikka se autopilotti tämän ajaa, niin välillä se niin kuin ei ole ihan varma, että pitäisikö olla 15 senttiä vasemmalla vai oikealla. Siinä on semmoista tiettyä luonnottomuutta joskus, varsinkin tällaisessa on mutkia ja lunta. Mutta tässä tää menee kyllä ihan niin kuin ihminen ajaisi. Jopa tää onkin ihan mielenkiintoinen, tässäkin on aika iso mutka. Ja nyt tää hidasti tähän mutkaan ihan järkevästi. Tässä on 70 rajoitus, mennään 6.4 nyt kun on mutka ja talvi. Ja katsotaan, nyt se ehkä kiihdyttää sit tästä tohon. Noin, kiihdyttää takas tohon suoralle sitten. Et niin kuin jos joku valittaa jostain, mitä autopilotti tekee, niin sitä ei mun mielestä kannata ihan hirveästi rinnastaa tähän. Tämä on selkeästi ihan eri ohjelmisto. Jyrkkä mäki soraosuudella. Lupaus seikkailusta. Siinä se on nyt haaste. Äsken oli kyltti, että jyrkkä mäki soratiellä. Se olisi tuolla edessä. Painetaan nappia ja katsotaan kuinka käy. Tästä tää lähtee. Mä annan 75% chanssit, että kaikki sujuu. Ja tää on nyt kyllä ihan mielenkiintoinen. Tätä ei ole aurattu. On aika tämmöistä pöperöä lunta. Vähän epätasainen. Ja sit tääkin on nyt mielenkiintoinen. Tässä on tää klassinen suomalainen soratie-homma, että on niin kuin 3 renkaanuraa. Ja jos on huono näkyvyys tai joku tulee vastaan, niin se et voi ajaa noin surissa. Eli tää on nyt kyllä niin kuin, tää on nyt erittäin mielenkiintoinen haastava tilanne tälle. Nyt tuntuu, että se ajaa ehkä, nyt se ajaa kyllä tuossa surassa. Musta tuntuu, että tuossa alussa se ajoi ehkä vähän niin kuin täällä enemmän oikealla, eli tavallaan siellä missä pitäisi ajaa, mutta ei siellä missä muut on ajanut. Nyt se meni tosi oikealle tuohon, missä oli huono näkyvyys tuossa töppäreen yli. Tää on ihan kunnon ralli-EK. Täällä on kyllä mäkeä ja mutkaa niin kuin mä muistinkin. Oho. Tää on kyllä aidosti jännä. 40 mennään. Ehkä about sama vauhti mitä itse ajaisin. Ei ole mitenkään niin kuin ihan sikavarovainen vauhti tai niin kuin sillä miten nyt ihminen ajaisi tämmöstä. Tässä taitaa rajoitus on 80, jo lukee tuolla, että kyllä se niin kuin ihan puhdasta maalaisjärkeä käyttää tässä vauhdin valitsemisessa. Eihän tässä 80 niin kuin voi ajaa, vaikka lätkän mukaan olisi niin kuin periaatteessa mahdollista. Katsotaan, nyt onkin mielenkiintoinen. Menee muuten hienosti, menee todella hienosti. Kun oli huono näkyvyys, niin se ajautui tänne oikeaan reunaan, jos joku tulee vastaan. Täytyy kyllä sanoa, että mä oon jo tämän perusteella yllättynyt. Oi vitsi, nyt tulee aika tiukka shikaani. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Aika tänne mitä vaikeampi kohta, niin sen enemmän se hakeutuu tänne reunaan jotenkin varmuuden vuoksi. Tässä on ihan kunnon urat sit. Mä en tiedä näkyykö tuossa kameralla, mutta on tommoset jäiset urat. Ja sitten on pöperöä lunta, eli on todella haastava juttu. Ja nyt tässä on kyllä sit semmonen tilanne kanssa, että kuitenkin niin kun tää on valvottava juttu ja tollain, että jos me puututaan tähän, niin se olisi saattanut myös sitten selvitä siitä, kun täällä on nyt ihan äärimmäisen haastava olosuhde. Koska on niin kuin, on jäistä uraa ja
jäistä uraa ja lunta. Mutta toistaiseksi niin kun, ajanut samalla tavalla, mitä niin kun vastuullinen ihminen olisi ajanut. Että varsinkin noin kun on huono näkyvyys, niin kyllä tosi hienosti on mennyt tänne omalle kaistalle, ettei varmasti osu vastaan tulijaa. Tää on kyllä just, niin kun, just se haaste, mitä mä toivonkin, että meillä olisi. Joo. Se alkoi jopa turvallisemmin kuin ihminen, että se helposti lähtisi leikkimäänkin. No se on muuten totta, että ei ole yhtään luisutellut. Et itse olisi ehkä tullut luisuteltua vähän. Hyvin menee. Siinä painettiin oikein enemmän jarrua. Kyllä varmaan ehkä vähän alkaa semmonen rallipolinta painattaa tässä. Ehkä tää rupesi nyt innostumaan, kun Otto sanoi sille, että olla, joo. mutta edelleen kuitenkin mennään siis 40. Onhan tää mutkainen ja pieni tie, ihan järkevä nopeus. Tää on samalla kyllä ihan hirveä asia, mitä me ollaan tehty, koska nyt kun ihmiset tietää, että täällä on tää tämmönen ralli-EK, niin jatkossa kaikki koeajot varmaan sitten tällä autopilotilla suuntautuu tänne Ideaparkin erikoiskokeelle. Nyttenkin niin kun kaikki muut oli ajanut tuossa keskemmällä, että me haettiin selvästi täältä ulkokurvista, ettei vaan tuu kukaan vastaan. Joo, nyt se ilmoitti, että tää on too much. Mä veikkaan, että se oli toi kun me mentiin tuohon ulkokurviin, siinä oli niin paljon lunta tuolla, missä muut ei ollut ajanut. Että mä veikkaan, että sitten tuli joku luiston estotapahtuma, että se totesi, että on liian jännittävä olosuhde, mutta ei tosiaankaan, niin kuin me ei puututtu, vaan tää itse ilmoitti, että nyt on ehkä vähän liikaa tää ohjelma tällä hetkellä. Joo, se on tää umpilumi tekee ton, siitä tää ei tykkää. Jos on umpilunta ja mutkaa ja tänne jyrkkä mäki, niin se on liikaa. Mutta itse ymmärtää lopettaa, ettei tavallaan niin kuin, me ei olla edelleenkään jouduttu puuttuu. En tiedä, olisiko neliövetosella autolla mennyt paremmin. Tämähän on myös vain takavetoinen auto. No niin, se on thumbnailit otettu, mutta kun jatketaan. Tää on kyllä hyvin jännittävä olla täällä kyydissä. Tää on kyllä niin täydellinen haaste. Mä ei nyt sillä pelota, mutta jännittää niin kuin tavallaan tämän laitteen puolesta, kuinka hyvin tää sujuu. Mutta tää peruslogiikka kyllä täällä soratiellä on ihan erinomaista. Että se tavallaan, kyllä se mun mielestä hakeutuu vähän tuohon keskemmälle silloin, kun on hyvä näkyvyys. Että se ei mene ihan tuolla jorpakossa, mutta sitten tavallaan kun on pakko mennä, niin sitten se kyllä menee siellä. Et se on niinku erinomainen se logiikka. Ja olosuhde on kyllä aivan äärimmäinen. Tässäkin on niinku, varsinkin täällä oikealla reunassa, missä se haluaa mennä, niin ihan umpihankea. Ja takavetoinen auto. En ole ihan varma, menisikö nelivedolla paremmin. Se jää nyt tänään testaamatta. En tiedä, miten olisi pimeällä. Musta tuntuu, että tämä näkyvyys ei ole se haaste, vaan haaste on se, että se haluaa mennä niin reunassa nämä nyppylät, että siellä ei ole niin kuin, en mä tiedä, on tää joskus aurattu, mutta ei ole nyt tällä hetkellä aurattu. Että toi varmaan ajohallintajärjestelmä jotenkin toteaa, että nyt on liikaa luistoa tai jotain, että ei voi. No niin, vielä on muutama kilsa jäljellä. Enää ei ole tullut noita valituksia, että tää lopettaa nyt tämän ajelun tässä lumihangessa tähän. Tää on ollut ehkä vähän paremmassa kunnossa, ihan niin paljon irtolunta tässä reunoilla, mutta on tää edelleen kyllä jännittävää. En tiedä, tuleeko joku uusi komppanipoliisi, että tänne tielle ei enää mennä testailemaan näitä softia. Tää on ollut kyllä aika hermostuttavaa. Itse en ehkä jaksaisi tätä ajella jotain 4 kertaa päivässä tällä. Tällä en kyllä jaksaisi muutenkaan ajaa, on tää aika huonokuntoinen tie. Kyllä me taidetaan selvitä. Nyt alkaa tulee jo vähän noita risteyksiä ja ehkä saavutaan sivistyksen pariin täältä mettästä. Mutta lyhyesti sanottuna, jos rupeaa vähän vetää videonippuun, niin tää toimii Suomen talvessa, toimii Suomessa, toimii jopa soratiellä. Ainoat asiat, mitä on jäänyt testaamatta, on peräkärry ja lappi. Että ne on ehkä sitten myöhemmin tulossa.
No, nyt tuli auto vastaan aika kovaa, mutta oltiin oikealla kaistalla, kuten sanoin, että ei tullut mitään semmoista perussoratiekauhoa, että ei helvetti, tulee kolari. Ihan valmiiksi oltiin oikealla paikalla. On tää sanotaan, kyllä tää niinku ei sillä, että ihminen ei ajaisi siinä mielessä tällä, että tää on niinku liioitellut varovainen, että nytkin mennään täällä niinku ihan selkeästi, missä muut ei ole mennyt täällä ihan umpihangessa. Että ehkä tavallaan kaikkien ihmisten tulisi ajaa sillä lailla niin kuin tää ajaisi, niin sitten menee tarvitsisi ajaa tuolla umpihangessa. Mutta joo, ajaa niin kuin varovaisemmin kuin muut on ajanut, se on ehkä se isoin ongelma. Ja sillä mikä tässä on niin kuin, haaste varmasti kanssa on se, että eihän tällä voi olla kovin paljon koulutusdataa tämmöisestä, että miten ihminen ajaa tätä, niin sähän katsot tavallaan, että onko tuolla edessä niin kuin lunta vai jäätä ja minkälaiset urat tuossa seuraavassa mutkassa on. Ja sit sä teet itse jonkun arvion siitä tulevasta pidosta ja oikeasta vauhdista sen perusteella, mitä se mutka näyttää. Et kyllä tää varmaan jotain sellaista tekee, kyllä tää näihin mutkiin hidastelee, mutta ei tää niin kuin, varmasti voi niin paljon ymmärtää talvella soratien vauhdikkaasta päästelystä kuin joku suomalainen, joka täällä on ikänsä ajellut. No niin, nyt on asfalttia jälleen. Selvittiin soratieltä. Kyllä mä niin kun, antaisin tälle tavallaan hyväksytyn tuosta soratiekokeesta. Se alun pätkä, missä ei ollut juuri ajeltu, niin mä sanoin, että se oli jo tavallaan aika lähellä semmoista niin kuin maastoa joku, että ei toi nyt niin kuin, ehkä kaikista tyypillisin suomalainen soratie ollut. Ja silloinkaan auto ei tavallaan ei jäänyt ojaan tai meidän ei tarvinnut puuttua, vaan itse totesi, että tää on nyt liikaa. No niin, kohta ollaan perillä. Tunti 40 minuuttia ollaan tässä kurvailtu. Ainoat ongelmat oikeastaan se, että siellä se olisi varmaan pysähtynyt, kun siellä olisi tullut se liikennemerkki, mutta me nyt älyttiin aikaisemmin kuin auto älysi, että se on menossa kevyen liikenteen väylälle, että siinä tehtiin itse U-käännös. Ja sitten tuossa soratiellä, kun siellä, missä tää halusi ajaa varmuuden vuoksi, siellä aika reunassa oli umpihankee ja tää meni aika vauhdikkaasti, niin tää totesi, että se on liikaa ja ilmoitti itse, että lopettaa ajamiset. Ne on ainoat asiat, mitä tuli tässä aikana. Kumpikaan noista nyt ei ole semmonen niin kuin mun mielestä mikään turvallisuusjuttu, että kukaan tuskin tätä pistää tommoselle soraränniin päästään yksinään tai antaa sen mennä tekemään U-käännöksiä johonkin kevyen liikenteen väylälle. Hienosti toimii. En tiedä koska tulee niin kuin saataville. Ja sitten toi on mielenkiintoinen, että tämähän on nyt valvottu ja tulee varsinkin Euroopassa varmaan olemaan aika kauan valvottu. Että onko se valvottuna 7,5 tonnin arvoinen lisävaruste? Mun mielestä on, ainakin niin kuin arvokkaaseen autoon. Että kyllähän paljon tyhmempiäkin kalliita lisävarusteita ostetaan. Että vaikka se nyt edelleen seuraa liikennettä, niin se on kuitenkin sama asia kuin, että kuka haluaa ajaa vaikka johonkin Lappiin ilman vakionopeuden säädintä. Et joudut sä silloinkin edelleen ajaa, mutta se niinku rasittaa se ajaminen sua vähemmän, kun se nyt ajaa vähemmän. Et ite on ollut tosi tyytyväinen tuohon autopilottiin ja odotan innolla, että jos tää tulee tuohon nykyiseen S:ään. Se ei varmaan näin hyvin aja tuolla nykyisellä tietokoneella. En tiedä tullaanko se vaihtaa vai mitä sen kanssa käy. Voi olla jopa syy vaihtaa autoa ihan oikeesti, koska mä oon kyllä tätä niin kauan odottanut, että olisi hieno juttu saada käyttöön. Toivottavasti saadaan jotain EU-pykäliä menee vauhdilla. Kommentoikaa sinne kommentteihin, sinne varmaan tulee kaikenlaista. Mut kiitos kun katsoit.